täytyy tehdä synnin tunnustus ja tunnusta, että tuli Temusta tilattua tavaraa. Olen hakenut tämmöisiä tekstiilisaappaita jo pidemmän aikaa, missä olisi tarpeeksi pitkä varsi ja Lapin reissuja varten ihan ylityksien varalta. Täytyy nyt testata. Nämä on niin kuin motoristien sadekkeli-suoja, saapassuojat, mutta testataan pitääkö vettä. Että nämä olisi ihan pirun kevyet. Pieneen tilaan menevät, jos tää homma toimisi. En nähnyt kyllä missään videossa, että kellään on ollut aikaisemmin, mutta kunhan nyt testataan. Koko on melkein niin kuin sentilleen tuli sopiva. Että sentti 2 jos olisi, niin olisi vähän helpommat pukea, mutta ainakin sit, jos näillä pystyisi vielä niin kuin vähän kulkemaan, niin sitten olisi tosi napakat jalassa. Kohta se nähdään, kastuuko lenkkarit vai ei. Just perussaappaat 100 kertaa helpommat pukea kuin nää, mutta painon säästö olisi huomattava, jos tää homma toimii. Eli semmoset tossukat. Sitten järveen. Eikä ne on ihan valtoimenaan tuossa. Onko vielä kuiva? Tossut on kuivat tässä. Mitä se toimii? Tupi, tänne. Tule. Se yrittää. Tule. Tule tänne. Tule. Tule vaan. Joo, kyllä jos nämä käyttöä kestää edes jonkun aikaa, edes yhden Lapin reissun, niin toimii. Ei mene vielä yhtään vettä siis. Ei ainakaan tuntuu. Vähän aikaa vielä seisoskaa kattoo miten käy. Jaaha, nyt rupee tuntuu vasemmassa. Ai jaa. Jos tuolta ylempää, että menee vettä. Okei. Oikein puoli pysyy kuiva. No, ei peli ole vielä menetetty. Onko olemassa jotain semmoista saumateippiä? On, mulla on kaikenlaista kumiliimaakin kotona. Joo. Ei muuta kuin saappaiden kuivatus lisäliimauksella. Luulen, että tuo oikea puoli on täysin kuiva, niin luulen, että se hoituu nyt vaan. Vielä lisäliimauksia. Joo, lisätestiä kävin tekemässä ja syy löytyi vuotamiselle. Ei se ollut muuta kuin täällä on tää sisäläppä. Se oli jäänyt tonne alas ja meni sen verran syvemmälle, että vetoketju kautta niin pääsi tosta. Mutta täytyy ruveta muistaa, kävin uudestaan testaamassa, kun nostin tän sisäläpänkin ylös ja kahlasi tonne syvemmälle, niin ei tullut enää vettä. Että kyllä sittenkin toimii, että täytyy vaan
muistaa jatkossa katsoa, että tää pysyy ylhäällä.